Hellurei kaikki ihanat. Meillä oli pari viikkoa sitten Facebook-kisa Sokos Jyväskylän sivuilla, jossa me pyydettiin teiltä asiakkaat blogipostaukseen vinkkejä. Ja tänään me aloitetaan 100 suudelman huulimeikillä. Minna, meidän Sokos meikkitaiteilija, oletpa hyvä. Kiitos. No niin, ja näin se tehdään. Eli meiltä löytyy tämä Kerläänin ihana pohjustustuote, liplifti, joka on ihan ehdoton suosikki jokaiseen huulimeikkiin ja takaa kyllä sen, että varmasti pysyy. Eli levitetään pikkusen aavistuksen yli huulen rajojen ja vähän tuohon huulelle myöskin, niin ikään kuin huulipunan tavoin, niin laitetaan tähän näin. Nyt on sitten pohjustettu. Ja tärkeää tietysti on myöskin se, että huuli on kostea ja että huulet on hoidettu. Että mikään huulimeikki ei siellä kauniilta näytä, jos huulet on rohtunut. Ja että varsinkin nyt tähän aikaan vuodesta, niin kosteuttakaa huulia, kuorikaa ja pitäkää niistä silleen huolta, niin huulimeikkikin näyttää sitten hyvältä. Loistavaa. Ja sen jälkeen sitten rajataan. Ja Isadoran tämmönen ihan näkymätön läpinäkyvä rajauskynä, mikä käy siis kaikkien sitten niin kuin huulipunien kanssa, ettei tarvitse erikseen sitä sävyä valita. Toki sekin on hyvä, että jos sä otat ihan värillisen rajauskynän, niin värität sen koko huulen, niin toki saa sitten vieläkin kestävämmän huulimeikin näin aikaiseksi. Ja ihan huulen oman linjan mukaisesti rajataan. Näin. Ja sitten laitetaan tosiaan se väri sinne. Ja tästä Isadoran uudesta kevätluukista löytyy tämmönen kaunis, raikas keväinen, kesäinen puna, mikä on myöskin matta. Et mattavärit on ollut nyt tosi suosittuja, niin tästä löytyy nyt sitten 4 mattasävyä. Ja tää on tämmönen huulipuna kynä, että tässä on vähän niin kuin rajaus samassa, että tällä on helppo sitten myöskin laittaa. Aivan ihana väri. Tää on kaunis, raikas. Minkälaisia sävyjä tähän kevääseen on tulossa? No just tämmösiä oikein raikkaita värejä, irteitä. Ja sitten myöskin se nude nyt on aina semmonen mikä on niinku suosittu. Kyllä. Kyllä. Ja eikä vaan niin, että vähän päivän fiiliksen mukaan voi valita myöskin sitä huulipunasävyä. Just näin. Ei tarvi olla liian vakavaa. Ei, ja mitä useampi sävy, niin sen parempi, että voi leikitellä eri väreillä sitten. Kyllä. Ja iltaa kohti sitten vähän lisätä. Näin on. Tämä on nyt sellainen pohja, joka kestää ne 1000 suukkoa, niinkö? Kyllä. Ei muuta kuin suukottelemaan. Mm, testaamaan. Mm. Vai mitä, Tarja? Kenestä aloitetaan? Olisiko se siinä vai olisiko vielä jotain, sitten mitä haluat sanoa? Sitten tietysti pikkusen, jos haluaa, niin voi myöskin puuteroida tai laittaa kiillon päälle. Et ihan, mutta jos tässä nyt haettiin just tätä mattalopputulosta, niin ei laitella siihen kiiltoja, mutta että voi laittaa vähän jotain kiiltoa tai sitten tosiaan ihan kevyt puuterointi myöskin auttaa pysyvyyteen. Hyvä. Kiitos, leidit. Kiitos. Moi moi. Moi.